Tämän viikon perjantaina Eduskunta TV:ssä on tarkoitus jutella suomalaisesta ruoantuotannosta ja sun Facebook-kampanjasta. Kyllä, 9. kerran järjestettiin nyt jo tuo 2 viikkoa vain suomalaista ruokaa -kampanja. Mitä näiden 9 vuoden aikana on tapahtunut? Kuinka suomalaista ruokaa kaupasta löytyy? Siitä puhutaan Elisan kanssa Eduskunta TV:n seuraavassa jaksossa perjantaina 18. Muista katsoa.